niin haluan sanoa vielä muutaman sanan Rampon muistoksi. Hänhän oli, niin kuin kaikki muistamme, populaarimusiikin henkinen viisari, ilmojen kirves ja moottorisaha. Hän edusti vahvan musiikkinsa vahvaa tulkitsijaa. Mutta kuka voi sanoa, että Rampelle olisi noussut nuppi? Ei varmasti kukaan. Siksi nouskoon hänen sielunsa raketin lailla kohti taivaan sineä. Lopuksi haluaisin pyytää teitä kaikkia yhtymään lauluun, jota Rampe rakasti koko ropallaan. Oh, oh, ole, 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 we are the champs, we are the champs. Kaikki mukaan. Ole, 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 we are the champs, we are the champs. Ole, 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 we are the champs, we are the champs. Ole, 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 we are the champs, we are the champs. Ole, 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 we are the champs, we are the champs. Ole, ole, minä elän! Gol, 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 gol! Voi valtava mikä fiilinki! Tiedätkö, minulla on tapahtunut paljon positiivista, ei tää mikään kuolema ollutkaan. Tää on sellainen euforiin nirvana, niin kuin sanotaan.